Tekaistaanpa suolalohta vähän leivän päälle ensi viikoksi. Niin pesastaan tuo ja laitetaan suolaa yöksi. Ja lohi olisi ollut 15 tuntia suolassa. Itse en tykkää semmoista ihan tönkkösuolatusta, niin toivotaan, että se nyt on hyvää. Tästä lähtee aika paljon nestettä, kun se on suolassa, niin tuosta näkee se on. Kaikki kosteus on vähän niin kuin lähtenyt sieltä. Sitten siihen laitetaan punasipulia ja tilliä. No niin, virrautetaanpa tämä. Itse otan ensin tuo nahan tuolta pois. Tässä välissä voidaan vähän lisätä sipulia, tilliä. Sitten voi laittaa vähän suolaa vielä. Ja pikkusen sokeria. Ja lisätään sitten loput sipulit ja tillit. Pikkusen vielä suolaa. No niin, sekoitellaan. Kalahajuhan lähtee käsistä fairilla ja kylmällä veellä parhaiten. Joo, ja näinhän se saa olla sitten jääkaapissa. Siellähän se maustuu taas lisää sitten. Sitä vaan aina leivän päälle. Tai mihin haluaa laittaa.